Moi! Mitä teille kuuluu? Mulle kuuluu hyvää. Tämän päivän aihe on aloitusvlogi. Tää on mun toinen kanava, Teemu Oliver. Tänne tulee maideita ja höpöttelyvideoita joka viikko. Ja mitä teille kuuluu? Mulle kuuluu hyvää. Tänään tulee The Voice Finland. Ja kello ei ole vielä niin paljon. Se alkaa 8:00. Ja sitten juuri tähän kanavalle tulee huomenna maideita. Ja jos mietitte milloin näitä videoita tulee, näitä tulee viikonloppuisin, koska arkipäivisin mä en ehdi, koska mä teen läksyjä ja koulupäivän jälkeen en mä tiedä, mutta ehkä voi tulla, mutta suurin yleensä tulee viikonloppuisin, perjantaisin tai lauantaina tai sunnuntaina. Ja sain mun siskolta Daniel Wellingtonin kellon. Kiitos, mun siskos on ostanut tän. Tää on ihan sika hyvä merkki. Tän näköinen se on. Tässä on mun Daniel Wellingtonin kello. Tää on tosi hieno. Mä tykkään tästä. Tää on kultainen. Tää on niin hieno kello. Mä tykkään tästä. Ei mulla nyt muuta. Ja nyt mä meen kohta kattoo The Voice Finland. Ja nähdään seuraavan videon parissa, joka tulee huomenna. Ja moikka!